Se on taas reissupäivä. Tosin päiväretki. Tulin tänne Laanilaan. Jätin auton tuohon parkkipaikalle ja lähden tästä käppäilemään tuonne Ahopäitten suuntaan, Rumakuru johonkin sinne paikkeille. Ottaa vähän kevyempiä päiviä väliin, kun tiistaina tuli 6 päivän vaellukselta Kekkospuistosta ja nyt on torstai. Näkee sitten, koska on seuraava pitempi vaellus tai lyhkäisempi tai joku. Se on ihan siitä kiinni noista keleistä. Luvattiin ukkoskelejä nyt ja epävakaista ja sadetta. Mutta katsotaan nyt, miten se menee. En vitti sateella lähteä, ainakaan kovalla sateella. Jos koko päivän sataa, niin se on. Kyttäilen ja katselen parempia kelejä. On kerran aikaa. Meninpä siitä Laaniojan yli, että heilahtaa. Vaikka tuossa olisi ollut siltakin. Se on vielä mennä näitä kahlata puroja. Tai ojia. Mistähän mä menisin? Tarkastetaan lämpötila. 14,5, melkein 15. Kai mä tästä vaan vai menkö ruijan polkua vai ei, se mennä liikaa tuonne oikealle. Vedän talsia tästä tieuraa pitkin tonne Ahopäitten alkuun. Se koivuun tekee lehteä aika nopeasti, mutta kun vähän ilmat lämpenee. Linnut laulaa. Täytyy tosiaan käydä katselemassa nuo Ahopään kurujen lumitilanne. Miltä se näyttää siellä. Kyllä siellä lunta kuruissa on. Eilinen päivä meni ihan melkein levätessä. Kävin vain tekemässä lenkin tuolla Kaunispään huipulla ja takaisin. Joku 3,5 kilometriä, mitähän sitä tuli. Tuntuu, että on jo palautunut ja ihan mukavasti. Vaan on sillä tuolla päivän rinkalla painaa se 8 kiloa. Siinä on kamerat, handicamia ja jalustaa ja tämmöistä vähän leipää ja vesipannua ja kaasua ja tämmöistä pientä. On kyllä niin kirkas vesi tässä. Tuosta vaikka jois, vaikka ollaankin tässä retkeilyalueella. Ja käki siellä kukkuu.
tästä menee Kuutamolatu. Tästä on tullut hiihdettyä monet kerran. En ole koskaan laskenut. Aika paljon. Sinne Kekkospuiston laskuri. Tuli yksi naksautus. Käydäänpä kurkkaamassa piispanoja tuvassa. Päivää. Ja ajattelen, että hän on ollut täällä kamera tuossa. Makkarat unohtu kotiin. Vai minä makkaraa ole syönytkään, niin enää nykyään paljon. Kaksi tuli. Grillattua, tuli vaellukselta. Pistin loput pakkaseen. Ei sitä tuu syötyä niin paljon. Joskus silloin tällöin. Hiljaista on. Ainoastaan veden ääni ja ovinaris. Kyllä täällä on väkeä sitten, kun on keväthangit. Hiihtäjiä ja muuta kuin joskus tupa ihan täysin. Niistä syksyllä ruska-aikaa onkin aika lailla väkeä. Taidan jatkaa matkaa sitten taas eteenpäin tänne. Tuosta. Kohti avopäitä. Mä tässä ne pyörin ja arvon tätä hommaa, että mistä kautta mä menen tonne ja mistä kautta tuun takaisin. Ja ensin mä ajattelin, että mä menen tuosta Ahopäille ja sitten mä ajattelin, että kun mä menen Rumakurun kautta ensin. Ja no sitten mä oon tässä menossa Ahopäille ja sitten mä mietinkin, että mä tuunkin Ruijan polkua kumminkin takaisin tuolta Ahopäältä. Niin sitten mä kierrän toisinpäin, mä menen tänne Rumakurulle ensin. Saahan sitä arpo. Tässä on mitään muuta kuin aika. Komea päivä. Täällä sitä aika kuluu luonnossa kyllä. Tunti menee, että hujahtaa. Nyt me ollaan tässä Luttojoen latvoilla. Käydä vilkaisemassa tuota lampea, mistä tuo Luttojoki lähti. Katos, täällähän on oikein nuotiopaikka.
oikein nostettu kiviä penkkiin. Näin mikä siinä on, tässä hyvä istua siinä pöytään. Mutta eihän siinä nuotiota saa tehdä kyllä. Kekkospuisto retkeilualueella. Siinä hyvä uimapaikka. Pitäen ottaa toi Expedin 12 senttinen retkipatja mukaan ja mennä seilaamaan tänne. Mutta kylmä se toi vesi on, kun se on lähden vettä pääosin. Vielä on vähän lunta. Tästä saa Luttajoki alkunsa. Tämä on Luttajoen pisin haara. Toinen menee tuonne vasemmalle. Mä lähdin tänne Rumakurun suuntaan. Tuossa on Vävypää tunturi ja Rumakuru menee tuolla. Tässä pohdin, että mistä kautta mä meen. Ja en tarvii tietoa Rumakurun kämpäläkään justiin. Mä kävin siellä, tulin vaellukselta. Joko mä käyn tuolla Vävypään huipulla tai sitten tuolla Rumakurun toisella puolella. Tuohan näkyy Saariseläkä kaunis pää ja siitä vasemmalle tuossa suunnassa näkyy Hammastunturi erämaa ja siellä on Appistunturit. Näkyy sielläkin lunta vähän paikoitella vielä olevan. Tuossa on sitten Kulmakuru tuossa ihan vasemmalla laajalla tuossa. Sielläkin näkyy lumia paikkoja. Ahopäälläkin on vielä lumilaikkuja siellä täällä ja kiilopäällä täällä rinteellä aika suuria tuossa keskellä, mutta muuten aika sulaa. Siinä on Vävypään huippu. Täytyy käydä kattoon tuota kurua tuossa. Tuossa on aika jykevästi vielä lunta tuossa. Kauheat lumilipat metrikaupalle. Vähän on utuista keliä. Ei oikein kauaksi nää. Ei ole ruma, vaikka nimi on Rumakuru. Lunta siinä reunalla tällä puolella. Tuon verran otin vettä mukaan. Join sitä vähän, se on puoli pulloa. Vettäkin tuolla, mutta ei tässä nyt justiin ole heti saatavilla sitä. Tällä ylempänä. Thank you.
kannata mennä ihan lähelle tätä. Sitä voi vaikka vyöryä hirveä määrä lunta. Parempi vaan pysytellä kauempana täällä alempana. On siinä yli 2 metriä tätä lunta. Suunnitella tuo paluureitti, mistä näin sitten menee. Kai mä tästä jostakin tonne vaan. On näiden elektronisten laitteiden kanssa vielä tullut perehdyttyä tähän kompassihommaan. Kautta se puhelimessa, kun tämä kompassi, niin rupesin tarkistelemaan sitä oikean kompassin kanssa. Sehän näytti ihan mitä sattuu. Sitä on ihmetellyt, kun ei pidä paikkansa tämä kartan kompassi yhtään. Niin kuin, se on näköjään tuo puhelimen kompassin kanssa. Pitää kalibroida tuo puhelimen kompassi. Niin. Nyt se näyttää oikein. Rupin katsomaan tänne lampeen. Laitan karttapohjaisen tähän oikean päin karttaan. Ja tuossa on tuo lampi, niin se näytti ihan niin kuin se lampi olisi tuolla. Miten tuo näyttää oikein? Minä oppii uutta näiden kanssa, kun paperikartta on niin yksinkertainen, että tässäkin on päällä semmoinen paikka, missä en ole koskaan käynyt. Kyllä niitä vaan on paljon. Ihan joka paikassa on käynyt. Reissu on tehty 13 kilometriä. 2 tuntia 42 minuuttia. Aika liikkuessa pysähdyksessä 2 tuntia 10. Liikekeskipäin 4.8. Näette tuossa mittarissa lämmin, että olevan yli 20, 22, 23.